Shalom. Ja sen kaupungin nimi merkitsee lippu Sionille. It is mentioned in Jeremiah. Ja se mainitaan Jeremian kirjassa, luvussa 4, jakeessa 6. Shall I read it? Yes. Nostakaa lippu kohti Sionia, paetkaa pysähtymättä, sille minä annan tulla pohjoisesta onnettomuuden ja suuren hävityksen. Mutta tämä lippu kohti Sionia, Nes Siona. So my town was founded in 1883. Minun kaupunkini perustettiin 1283. And that was the first time later on, a few years later, when that flag was shown. Ja muutama vuosi sen jälkeen tuo lippu siellä näytettiin. So the flag of Israel comes from my town, Nes Ziona. Eli Israelin lippu tulee sieltä minun kaupungistani Nes Sionasta. And it is really heartwarming to see this flag here in your town. Ja on todella sydältä lämmittävää nähdä tämä lippu täällä teidän kaupungissanne. So I will also now introduce my name. Ja nyt esittelen myös oman nimeni. My name is Ronit. Nimeni on Ronit. And it's also has a biblical touch to it. Ja silläkin on kosketus Raamattuun. In Zechariah it is mentioned Roni vesimchi bat Sion. Sakarian kirjassa sanotaan, että iloitse tytär Sion. Yeah, which is be joyful or shout with joy the daughter of Zion. Eli Roni bat Sion, iloitse Sionin tytär. And this is my name. Ja tämä on minun nimeni. Yes. You've heard a little bit of what I do, so I would like to start now with explaining of what we're going to be talking today. Kuulitte jo vähän työstäni, niin aloitan tässä heti sitten illan aiheesta. One thing is to remember that we are now actually just started a holiday, a very important holiday. Ja on hyvä muistaa tässä kohtaa, että nyt juutalaisessa kalenterissa juuri aloitettu hyvin tärkeä juhla-aika. It's the festival of Sukkot. Nyt vietetään lehtimainen juhlaa Sukkottia. So I will talk a little bit about that. Eli puhun vähän siitä. And another thing that I would like to talk are the different names that we give to a little land. Ja toinen asia, josta haluaisin puhua, ovat ne eri nimet, joita tästä pienestä maasta käytetään. And try to understand what those names mean. Ja yritämme ymmärtää, mitä nuo nimet merkitsevät. As you can see, the title is actually here from the promised land to the good land. Kuten näette, että meidän teemamme on luvatusta maasta hyvään maahan. And I'm sure that you all know the term the promised land. Ja varmaan teille kaikille on tuttu tämä nimitys luvattu maa. This is the term that was used when God told Abraham to leave his home and to go to Canaan. Tätä nimeä käytettiin, kun Jumala käski Abrahamia lähtemään kotoaan ja menemään Kanaanin maahan. So Abraham took a very long way of thousands of kilometers until he came to Canaan, and his first stop was at Shechem. Ja niin Abraham lähti tuhansien kilometrien matkalle, ja sitten ensimmäinen paikka, mihin hän tuli siellä luvatussa maassa, oli Siikem. At a place near Shechem, which is called Elon More. Tai siellä Siikemin lähellä Moorean tammelle. From there he could see the land. Ja sieltä hän saattoi katsella sitä luvattua maata. We have here a picture showing us more or less the borders
of the promised land. It's the blue and the red color. Tässä kuvassa nähdään sen luvatun maan rajat, nuo eri väriset alueet. The green colors is the state of Israel of today, more or less. Ja tuossa keskellä tuo vihreä alue, nykyisen Israelin alue suurin piirtein. So the promised land and the state of Israel today are not exactly the same, but more or less. Ja luvattu maa ja Israel, ja tämän päivän Israel eivät ole täsmälleen sama alue, mutta noin suunnilleen ollaan samoilla seuduilla. Now, if you're looking now at this map here, and I have a question, who was in Israel already? Kuinka monet teistä olette jo käyneet Israelissa? Almost. Everybody. Not quite. Almost It's easy to ask everybody. who has not been. Who has not been Kuka to ei ole Israel? käynyt Israelissa? Okay. Well, welcome. Tervetuloa. Okay. So, as you can see, the land of Israel is a land of hills and valleys, and you've all seen the mountains and the valleys in the land. Kuten kuvasta näette, niin Israel on laaksojen ja kukkulojen vuorten maa. Which is quite different from Finland, Ja hyvin erilaista maisemaa kuin Suomessa. which is more or less flat with a little bit of hills here and there. Täällä on aika tasaista, siellä täällä vähän kukkuloita. Yes, so I would just go, for those who did not go to Israel yet, I'm making a very short tour for you. Ne, jotka ette ole vielä käyneet Israelissa, niin käydään nyt lyhyellä kiertokäynnillä maassa. So when Abraham was in Elon Moreh, he saw almost all the land. Sieltä Morian tammelta Abraham näki melkein koko maan. For example, he saw the snow on Mount Hermon. Sinne näkyy Hermonin vuori, jota lumi peittää lakea. This is a mountain ridge that reaches 2,800 meters. Se on 2800 korkea vuori. Yes. It says in the Bible that the land is a land of mountains and valleys, Raamatussa sanotaan, että tuo maa on laaksojen ja kukkuloiden which you maa. know, which you all know. Niin kuin kaikki tiedätte. It also says that it is a land that drinks rain from heaven. Ja Raamatussa sanotaan myös 5. Mooseksen kirjassa, että se on maa, joka saa veden taivaasta. Which means that the land of Israel is dependent on rain. Ja se tarkoittaa sitä, että Israelin maassa ollaan riippuvaisia sateista. This is of course very different from countries like where Abraham came from, where there are two big rivers, or where the children of Israel were in Egypt, where there is the Nile. Se on hyvin erilainen maa siinä suhteessa, koska esimerkiksi kun se maa, josta Abraham tuli, jossa oli suuret virrat, tai Egypti, jossa oli Niilin virta. So although this is not a course in Hebrew, I would like to teach you two words in Hebrew. Vaikka nyt ei ollakaan hebrean kurssilla, niin haluaisin opettaa teille 2 hebrean kielen sanaa. And one is the word for water, Ja yksi niistä on sana, joka merkitsee vettä, which is maim, eli maim, and the word for heaven, ja taivas, which is shamaim. shamaim. Well, I'm sure that some people will frown at me when I say shamaim means there is water. Ja tämä taivas hebreaksi tarkoittaa, että siellä on vettä. Yes. Shamaim. But this is really to remember the water comes from above. Ja se muistuttaa meitä vain siitä, että vesi tulee ylhäältä. Now you think it's very simple, but it's not. Voi tuntua yksinkertaista asialta, mutta ei ole. Because if you look at the map of Israel, Sillä jos katsotte Israelin karttaa, you can see different colors, näette tällä kartalla eri värejä. and those colors tell us how much rain we get in each area. Ja nuo värit kertovat siitä, kuinka paljon sadetta eri alueilla saadaan. And you can imagine that all the yellow color means that there is hardly any water, Ja tuolla hardly any keltaisella rain. alueella saadaan tuskin lainkaan sadetta. Yes, this is a desert area. Se on autiomaata. So about 60% of Israel is desert, Ja noin 60% Israelin maa-alueesta on autiomaata. which means that it gets less than 200 millimeters in a year. Siellä saadaan alle 200 millimetriä vettä vuodessa, sadetta. Now, can you see Jerusalem on the map? Löydättekö Jerusalemin tuolta kartalta? And you go east to the Dead Sea. Ja sitten kun mennään siitä itään kohti Kuollutta merta, Do you notice how many different colors we have here? huomaatte, miten monta eri väriä siinä on.
We have here 4 different climatic regions. Ja sillä lyhyellä matkalla Jerusalemista Kuolleelle merelle on 4 erilaista ilmastovyöhykettä. In a distance which is 25 kilometers. Ja se välimatka on vain 25 kilometriä. So the contrasts of rain are immense. Eli siellä on valtavat vastakohdat tämän sademäärän suhteen. Another thing to remember is that this rain, the rain that we get in a very short time. Ja toinen tärkeä asia muistaa on se, että sade Israelissa tulee vuodessa hyvin lyhyenä aikana. We get it from November till April. Israelissa sataa marraskuusta huhtikuuhun. And when we get from November till April rain and we have 30 days, we are very happy. Ja marraskuusta huhtikuuhun, jos ollaan onnekkaita, niin sadetta saadaan noin 30 päivänä. So that's it. Our winter time, our rainy time is very, very limited. Siinä kaikki meidän talviaikamme, se sadeaika on hyvin lyhyt tai rajallinen. So from April till about, let's say, October, we don't have rain. Ja eli huhtikuusta noin lokakuuhun ei saada pisaraakaan. We can say that it's hot. On kuuma. And tomorrow will be hotter. Ja huomenna vielä kuumempi. And the next day perhaps will be more hot than that. Ja seuraavana päivänä sitäkin kuumempaa. That's more or less what we have during the summer. Ja siinä suurin piirtein meidän kesäajan sää. Yes. So we already spoke that the land is a land of hills and valleys. Mainitsin jo, että tämä maa on laaksojen ja kukkuloiden maa. So also here the contrasts are very, very big. Ja tässäkin suhteessa vastakohdat ovat hyvin suuria. Starting from the Mediterranean Sea. Kun lähdetään liikkeelle Välimereltä. You go up to Jerusalem to 800 meters. Noustaan Jerusalemin, joka on 800 metriä merenpinnan yläpuolella. And in a very short time you drop to the lowest place on earth. Ja hyvin lyhyellä matkalla sitten mennään maapallon alhaisimpaan paikkaan, Kuolleelle merelle. Which is 400 meters below Mediterranean sea level. Joka on 400 metriä merenpinnan alapuolella. But what don't we have a lot? Mutta mitä meillä ei ole kovin paljon? We don't have a lot of lakes and rivers. Meillä ei ole paljon järviä eikä jokia. Like you have in Finland. Niin kuin teillä täällä Suomessa. So if you look now, you can see that we have the big Mediterranean Sea. Jos katsotte karttaan, tässä näkyy suuri Välimeri. You can see a little lake in the north, which is the Sea of Galilee. Pieni järvi pohjoisessa, Galilean järvi, Genesaretin järvi. You can see the Dead Sea, which is the Salt Sea. Ja sitten kuollut meri, se suolainen meri. And in Hebrew, there is only one word to describe all those different lakes or seas. Hebrean kielessä on vain yksi sana, jota käytetään kaikista näistä eri vesistöistä. So let's learn another word in Hebrew. Eli opitaanpas uusi hebrean See, this sana. is a Hebrew lesson here. Huh? Tämä on samalla hebrean kielen oppitunti. And the word is yam. Ja se sana on jam. That's it, yam. Ei muuta, yksi sana vain. Now you in Finnish have a lot of different names for the different lakes and the rivers that you have. We don't have it. Suomessa on monenlaisia eri nimityksiä erilaisille vesistöille, mitä teillä täällä on, mutta hebrean kielessä ei ole. So let's go now quickly through the land. We make a tour now for the people who were not in Israel ja yet. nyt käydään lyhyellä kiertokäynnillä Israelissa, varsinkin teitä varten, jotka ette ole vielä käyneet siellä. So outside Jerusalem we have the Judean mountain. Jerusalemin ulkopuolella tai siinä porteilla on Juudean autiomaa. This is where John the Baptist was. Täällä Johannes Kastaja vaikutti. And near the Dead Sea we have a mountain of salt, which is known as Mount Sodom. Ja Kuolleemeren lähelle on suolavuori, Sodoman vuori. And in the south, the yellow, most of the yellow, it's called the Negev. Ja etelässä on sitten Negevin autiomaa. By the way, when the Bible gives you this directions, north, south, east, etc., it will say, when it says south, it says Negba, which means to the Negev. Ja Raamatussa, kun puhutaan vuodenajoista, niin kun puhutaan pohjoisesta, etelästä, niin edelleen etelästä sanotaan Negba, eli tarkoittaa juuri Negeviä. And if it wants to say to the west, ja jos Raamatussa puhutaan länteen menemisestä tai lännestä, it will say Yamma, Yam. Sanotaan Jamaa, eli kohti merta. The Mediterranean Sea, Yamma. Kohti sitä. Those are these are the directions. Even the directions of north, south, etc. are according to the geography of the land of Israel. Ja tällä tavalla ilmaistaan ilmansuuntia Israelin maantiedon mukaan.
Yes. So notice that in the promised land, what God promises to Abraham, those are exactly the geographical areas of Israel. Eli tämä alue, jonka Jumala lupasi Abrahamille, nämä on nämä Israelin maantieteelliset suunnat ja alueet. So we have here the Dead Sea, which we call in Hebrew the salty sea. Sitten on kuollut meri, jota hebreaksi kutsumme suolaiseksi mereksi, suolamereksi. And the Hermon with the snow on it. Ja pohjoisessa Hermon vuori, jonka lailla on lunta. Where you can make real ski. Ja siellä voi todella hiihtää. Even a swamp. Meillä on myös suoaluetta. Where we have a lot of the geese that are now coming from Finland, they are going to stop here at this swamp area. Ja täältä Suomesta lähtevät hanhet pian jo kohta pysähtyvät tuolla meidän suoalueellamme. I've heard that some have already arrived. Ja kuulin jo, että muutamat niistä ovat jo saapuneet Israeliin. And of course we have the coastal plain, the Mediterranean Sea, the beautiful coastal plain. Ja sitten on kaunis hiekkainen Välimeren rannikkotasanko. The green Carmel. Ja vihreä Karmel vuoren alue. Where Elijah met the prophets, the Baal, the false prophets. Ja tällä alueella profeetta Elia kohtasi Baalin profeetat. And the Galilee area, which is the area where Jesus actually came from. Ja Galilean alueesta Jeesus tuli. And we have the fertile valley of Jezreel, which is also known as the valley of Armageddon. Ja sitten on Israelin hedelmällinen tasanko, joka tunnetaan myös Armagedonin laaksona. And you can see here the Sea of Galilee. Ja Galilean Genesaretin järvi. And we have here one tunturi that is as high as one of the one that we saw in Lapland. Sitten meillä on yksi vähän niin kuin tunturikin, joka on yhtä korkea kuin yksi noista Lapin tuntureista, jonka näimme. This is Mount Tabor, which is about 500 meters above Mediterranean sea level. Tämä on Taaborin vuori, joka on noin 500 metriä merenpinnan yläpuolella. And where the story of Deborah took place. Ja täällä Deborah vaikutti. Yes. So this was a little tour of the land. Eli tässä pieni kiertokäynti Israeliin. And now we want to return back to the history and go to the children of Israel who are in the desert. Nyt palataan sitten historiaan ja sinne aikaan, jossa kerrotaan, että Israelin lapset vaelsivat erämaassa. After they left Egypt, sen jälkeen kun olivat lähteneet Egyptistä. Yes. And God led the children of Israel from one oasis to the other. Ja Jumala johdatti Israelin lapset keitalta toiselle. Provided them with water. Järjesti aina niin, että heille löytyi vettä. There were date trees and there was dates, or they could use the date trees. Keitalla oli taatelipalmuja, joista saatiin ravintoa. The date tree has a lot of uses. Ja paljon muutakin, taatelipalmusta saadaan paljon monenlaista. There is some kind of a saying that says there are 365 uses to a palm tree. Meillä on sellainen sanalasku, sanotaan, että taatelipalmulle on 365 erilaista käyttötarkoitusta. The children of Israel live in shelters made also from palm trees. Israelin lapset siellä autiomaassa elivät tilapäisissä majoissa, jotka oli rakennettu palmupuun oksista, lehvistä. And here you can see an example of such an oasis with a temporary shelter. Tässä on kuva keitaasta. During the time when they're in the desert, God provides them with manna. Ja siellä erämaavaelluksen aikana Jumala järjestää heille muonaa, eli mannaa. In English, we say that they were the children of Israel. Englannin kielessä puhutaan aina Israelin lapsista, kun he olivat siellä erämaassa. And we can really think of them as being children. Ja voimme todella ajatella, että he olivat ikään kuin lapsia. Because God provides them with everything. Koska Jumala huolehti kaikesta. He doesn't pamper them, but he provides them with everything they actually need. Hän ei hemmotellut heitä, mutta antoi kaiken, mitä he tarvitsivat. Yes. So the manna is, of course, a miracle that God provides them with food all the time that they are in the desert. Ja manna oli ihme, jonka Jumala heille järjesti. Heille oli ruokaa joka päivä siellä autiomaassa. There are, of course, some people who are interested to know what was that miraculous manna. Joitakin kovasti kiinnostaa, että mitä se ihmeellinen aine manna oli. And they think that it is a kind of secretion from an aphid who is nourishing on a certain plant in the desert. Ja ajatellaan, että se tulee niin kuin tietystä eläimestä tai hyönteisestä, joka erämaan kasveissa elää.
And this is the secretion, and you can see a crystallized sugar here. Ja se on ikään kuin tällaista kristallisoitunutta sokeria. Yes. Now, I think that what is important is that God provides the children of Israel with food. Mutta tärkein asia tässä tietysti on se, että Jumala huolehti siitä, että hänen kansallaan oli ruokaa. And when they are not happy with this, they want meat. Ja sitten kun he eivät tähän tyytyneet, he halusivat lihaa. So he provides them with quails. Niin Jumala lähetti riiriäisiä. This is, by the way, a phenomenon that we still have of quails coming to the desert at a certain time of year. Edelleen ilmiö, joka edelleen joka vuosi nähdään, kuinka viiriäiset tulevat suurina joukkoina autiomaahan. But of course it was not enough just to provide material things for the children of Israel. Mutta ei tietenkään riittänyt tämä aineellisten tarpeiden täyttäminen Israelin lapsille. Moses had the vision. Mooseksella oli näky. But what about the children of Israel? Did they have the vision? Mutta entäs ne Israelin lapset, oliko heillä sama näky? And so Moses decides to send 12 spies to see the land. Ja niin Mooses päätti lähettää 12 vakojaa katsomaan sitä maata, mihin oltiin menossa. And that they will now bring the testament of what they saw in this land that they are going to. Ja tarkoitus oli se, että nuo vakojat tulisivat kertomaan, todistamaan siitä, mitä siellä maassa nyt odottaa heitä, mitä hyvää siellä on. They are supposed to see what they saw. Heidän tehtävänsä oli katsella And to report it and say exactly what they saw. ja raportoida ja kertoa tarkkaan, mitä näkevät. Of course, you all know that what they say is their opinion. Ja kuten kaikki tiedätte, he vakojat sitten tulivat takaisin ja omia mielipiteitään siellä sitten ihmiset kertoivat. Which was negative. Ja se olikin kielteinen raportti. And God saw that this generation that came out of Egypt will not be able to cope with the new situation and challenges that awaits them in the new land. Ja Jumala näki, että tuo Egyptistä lähtenyt sukupolvi oli sellainen, että ne eivät pystyisikään ottamaan vastaan niitä haasteita, joita siellä luvatussa maassa odottaa. So the old generation, those slaves, they die in the desert, and the new generation, they will be up for the challenge. Niin tuo vanha orjien sukupolvi sitten siellä erämaassa vaelsi, kunnes se väistyi, ja sitten uusi sukupolvi oli valmis ottamaan vastaan tuon haasteen. Now they say a few negative things. Ja nuo vakojat sanoivat muutamia kielteisiä asioita. We are going to deal with one of them. Ja nyt käsitellään yksi niistä. They say, yes, the land that you sent us, He sanoivat, että kyllä se maa, johon meidät lähetit, it's a land that flows with milk and honey. on maa, jossa virtaa maitoa ja hunajaa. Is this a positive thing, a land of milk and honey? Onko tämä positiivinen asia? Yes, of course, it is a positive thing, a land of Kuulostaa milk and hyvältä. honey. Especially if we understand who those people, to whom it is said. Erityisesti kun pidetään mielessä, kenelle tuo raportti tuotiin. Minkälaiset ihmiset kuulivat sen? The people in the desert are shepherds. Tuo autiomaassa elävä väki he olivat paimentolaisia. So what is better to a shepherd than to hear that he is now coming to a land of milk and honey? Mikä olisi parempaa paimentolaisille kuulla, että nyt hän on tulossa maahan, jossa virtaa maitoa ja hunajaa. Let's understand a little bit what is a land of milk and honey. Mutta mietitäänpä, mitä se tarkoittaa, että on maidon ja hunajan maa. In the eyes of shepherds. Mitä se paimenelle kertoo, paimentolaisille? Yes, a land that is covered with lots of pasture. Se on maa, jossa on paljon laidunta Compared to the desert. verrattuna autiomaahan. And here you can see that. And then a lot of flowers that are at the end of the rainy period. Ja paljon kukkia sadekauden lopulla. You're all welcome to come at this time to Israel because it's beautiful. Tulkaa sadekauden lopulla kaikki Israeli, silloin siellä on erityisen kaunista. So of course, when you have so many flowers, there is abundance of bees. Ja sitten kun on paljon kukkia, on myös paljon mehiläisiä. And with so many bees, of course, you have honey. Ja sitten kun on mehiläisiä, on myös hunajaa. So honey is usually found and not cultivated. Eli hunaja on yleensä sellaista tuossa maassa, joka löydetään, eikä niinkään, että niitä mehiläisiä pidetään. The Bible says that you find honey in the forest. Raamatussa kerrotaan, kuinka hunajaa löytyy metsästä. There are several examples about Ja siitä on useita esimerkkejä Raamatussa. For example, in Proverbs it says, if you find honey, don't eat too much or else you will vomit.
Esimerkiksi sananlaskun kirja sanotaan, että jos hunajaa löydät, niin älä syö liikaa, että tulee pahoinvoivaksi. When there is a war that is waged and Saul says, don't eat anything, Jonathan doesn't hear it. He goes to the forest, he takes his stick, he finds a honeycomb, he eats it, and his eyes lighten up. Ja silloin Saulin aikaan Saul sanoo sotilaille, älkää syökö mitään niin kauan kuin taistelu kestää, mutta Jonatan ei sitä kuullut, vaan hän meni metsään ja löysi sieltä hunajaa mehiläispesän ja sitten sieltä tikullaan otti hunajaa ja siitä silmät kirkastuivat, kun hän sitä sai syödä. So of course it is a land of honey, if you have so many kinds of different plants here. Ja tietenkin tuo oli hunajan maa, jos siellä on noin paljon erilaisia kukkia. And of course it is also a land of milk, because there is plenty of pasture. Ja se on tietysti myös maidon maa, koska se oli niin paljon laidunmaita. So what's so bad about it, actually? Mitä siinä sitten on niin pahaa? Actually it's good. Sehän on hyvä asia. But then they add another aspect to the land of milk and honey. Mutta sitten he vakojat lisäsivät toisen puolen tähän maan kuvaukseen. The spies say it is a land that devours its inhabitants. He sanoivat, että se on maa, joka syö asukkaansa. Okay, you shepherds, you're going now to the desert, you're going to the forest, what are you going to find there? No niin, te paimenet, menette nyt metsään, mikä teitä siellä odottaa? There are bears, Siellä on karhuja, there are lions. leijonia. So today, the last bear is extinct from 1960s. Israelissa, nyky-Israelissa viimeinen karhu kuoli 60-luvulla. And the lions disappeared with the Crusaders about 800 years ago. Ja leijonat kuoli sukupuuttoon ristiretkellä noin 800 vuotta sitten. But there are so many different synonyms for lions in the Bible. Mutta Raamatussa leijonasta on monta erilaista synonyymiä. That we understand that there were many lions roaming around in the forests. Et siitä voidaan päätellä, että Israelin metsissä tuohon aikaan oli paljon leijonia. And of course, the children of Israel, when they heard that, they were scared. Ja tietenkin Israelin lapset pelkäsivät. How are we going to cope with all that? Miten ihmeessä selviämme kaikista noista haasteista? By the way, anybody knows about a story which includes bee or honey and lion? Muistatteko kukaan kertomusta Raamatusta, jossa kerrotaan sekä mehiläisestä että leijonasta? Which story? Missä kertomuksessa? Yes? Exactly. Samson. Those of you who will go to Israel, you won't believe that there were once forests at that area, and that Samson finds a lion, kills it, comes a few days later, he sees a bee, he sees honey inside the carcass of the lion. Samson kohtasi metsässä leijonan ja tappoi sen, ja muutaman päivän päästä, kun tuli takaisin, hän löysi mehiläispesän sen leijonan raadosta. Yeah. So, the time now comes that Moses finishes his mission. Ja sitten tuli aika, jolle Mooseksen tehtävä päättyi. He's standing at Mount Nebo. Hän seisoo Nebon vuorella. God shows him the land. Jumala näytti hänelle luvatun maan. And he is going to depart from the sea now. Ja sitten hän lähtee näyttämältä. Before he goes and Joshua takes over, ja ennen kuin hän lähtee ja Joosua ottaa johdon, he is speaking to the people of Israel. Mooses puhuu Israelin lapsille, Israelin kansalle. And he is saying, this is Deuteronomy 8. Ja hän sanoo näin, että tämä on 5. Mooseksen kirjassa. For the Lord your God is bringing you into a good land. Herra teidän Jumalanne tuo teidät hyvään maahan. A land with streams of water. Se on maa, jossa on lähteitä ja vettä. With springs and fountains welling up in the hills and valleys. Lähteitä, jotka pulppuavat sieltä kukkuloilta. And then it says, a land of wheat and barley. Ja sitten siellä sanotaan, että se on vehnän ja ohran maa. Of vine, figs and pomegranates. Viinin, viikunoiden ja granaattiomenoiden maa. Olive trees and honey. Ja siellä on oliivipuita ja hunajaa. You can see here 7 different products. Ja tässä luetellaan 7 erilaista maan tuotetta tai tuotetta. And they are called the 7 species. Ja näitä kutsutaan erityisesti nimellä 7 kasvilajia. So we had now Canaan. Eli oli Kanaanin maa. The promised land. Luvattu maa. A land flowing with milk and honey. Ja seuraava nimi oli maa, joka vuotaa maitoa ja hunajaa. The good land. Hyvä maa. And now we are coming to the last, the land
of the 7 species. Ja nyt lopuksi sitten käsitellään tätä nimeä 7 kasvilajin maa. Now, there is one of the 7 that bothers a little bit. Ja yksi doesn't näistä it? 7 vähän häiritsee tässä listassa. Which one? Mikä here niistä? is a bit strange. Vähän The outo. honey. Eli I hunaja. just said that you find honey. So what is the honey doing here? Everything we see here is agricultural. Miksi tämä hunaja on tässä, koska kaikki muut asiat on maanviljelyksen tuotteita? Well, I can tell you how it is interpreted by all the commentators Yeah. that I found. Kerro, miten kaikki kommentaarit selittävät tämän asian. The date that I'm holding here, Tämä taateli, joka nyt on mulla tässä kädessä, you can make very good syrup from it, tästä voi valmistaa erittäin hyvää siirappia, which is called also honey. jota kutsutaan myös hunajaksi. So the word honey does not necessarily mean that it comes from the bee. Eli sana hunaja ei tarkoita välttämättä mehiläisten valmistamaa hunajaa. Even your wonderful jam of blueberry can be called honey. Jopa teidän ihana mustikkahillo voi olla yhtä hyvää kuin hunaista, voi kutsua hunajaksi. So a syrup, anything sweet, can be called honey. Mikä tahansa tällainen makea siirappimainen tuote voi olla hunaja. So all the 7 here are actually quite interesting because it means agriculture. Kaikki nämä 7 tämä on mielenkiintoinen lista, koska niissä kaikissa puhutaan maanviljelyksestä. Those shepherds now have to become farmers. Ja nyt noista paimentolaisista heidän täytyy oppia viljelemään maata. So did Moses really see in Mount Nebo all this beautiful agriculture with the 7 species? Näkikö Mooses todellakin sitä Nebon vuorelta kaikki sen kauniin viljelysmaan ja nämä 7 kasvilajia? Is it a reality or a vision that he had? Oliko se todellisuutta siinä hetkessä vai Mooses sai sitä näyn tulevaisuudesta? From Joshua and from later books we understand that it was his vision that the country or the land will turn from the land of milk and honey to the land of the 7 species. Ja Josuan kirjasta ja muista kirjoista voidaan nähdä, että se maa sitten muuttui ajan kanssa maidon ja hunajan maasta näiden 7 kasvilajin maaksi. Which basically means that nomadic people are going now to settle down. Mikä merkitsi sitä, että nämä paimentolaiset vähitellen asettuivat aloilleen. And let's see how they actually do it. Ja katsotaan, miten he sen tekivät. And the first thing that we read is that Joshua takes over and the children of Israel are crossing now the Jordan River. Ja ensin alkuun tietenkin heti sitten Josua ottaa johdon käsinsä ja Israelin lapset ylittävät Jordanjoen. It is the time of Passover. On keväällä pääsiäisen aika. It is, as the Bible says, the time of the harvest. Raamatussa sanotaan, että se oli sadonkorjuun aika. And the Bible says this for us to understand that there is a lot of water at this time in the Jordan. Ja Raamattu nimenomaan mainitsi se sen takia, että sinä vuoden aikana Jordanjoessa on runsaasti vettä. Because the time of April is when the snow melts already from Mount Hermon. Sillä huhtikuussa lumi sulaa Hermonvuorelta. Flows down to the Jordan River. Virtaa Jordanin jokeen. So the miracle that happens is a great miracle. Niin se ihme, kun Israelin lapset ylittävät joen ja vesi pysähtyy, se oli valtava ihme. The children go to the other side and they stay opposite Jericho. Israelin lapset ylittävät Jordanjoen ja jäävät sinne Jerikon kaupungin ulkopuolelle. And we read that they celebrate their first Passover in the land. Ja Raamattu kertoo, että silloin he viettivät ensimmäisen pääsiäisjuhlansa siellä maassa. And they eat the produce of the land. Ja he söivät maan tuotetta. Which is actually some parched grain and unleavened bread. Eli he söivät jyviä ja happamatonta leipää. Very simple food. Hyvin yksinkertaista ruokaa. And what happens is no longer was there manna for the Israelites. Ja mitä tapahtui? Sen jälkeen israelilaiset eivät enää saaneet mannaa. So they are no longer children. Eli he eivät olleet enää lapsia. Or they have to learn a new stage Tai heidän piti oppia in their life. uusi elämänvaihe. From now on they will have to look for their food and to create their own food. Ja nyt tästä lähtien heidän piti löytää itse oma ruokansa tai vastata siitä, että he saavat ravintoa. And now we're going to see the challenge that they have to do that actually. Ja nyt katsotaan, mitä haasteita heillä oli vastassa, että he saivat ravintonsa.
And the descendants of Joseph said to Joshua, Joosefin jälkeläiset sanoivat Joosualle, "Why did you give us such small land? miksi annoit meille näin pienen maa-alueen? Our people are too many." Meitä on liian paljon. And Joshua hears, Ja Joosua kuulee, mitä sanottiin. "You are too many. Wonderful. Ja sanoo, että niin, teitä on liian paljonpa, hieno juttu. Go up to the forest Menkää te metsäalueelle and clear out a place for yourself." ja raivatkaa itselleen tilaa sinne. And then he says, "You are great people, Ja sitten hän sanoo, että te olette suuri kansa and therefore you are very strong. ja siksi te olette vahvoja. For the mountain region, which is now forest, will be yours when you clear it." Siksi te saatte tämän metsäalueen ja te saatte sen, jos ja kun raivaatte sen itsellenne. Which means now that the children of Israel now have to change the whole landscape actually in order to become farmers, to Eli sit se in the land. tarkoitti sitä, että Israelin lasten piti nyt sitten muuttaa koko ikään kuin se maan olemus, että he pääsevät sitä viljelemään. I'm going to show you some photos now that show this change in the land. Näytän nyt joitakin kuvia siitä, miltä tämä muutos osoittaa, millainen tämä muutos oli. So we have the forest, the thick forest, Oli paksuja, tiheitä metsiä, huge trees, valtavia puita, many rocks. ja paljon kiviä. And after a long process, this land becomes terraced. Ja pitkän ajan kuluessa maahan rakennettiin tällaisia terasseja. There is a lot of work in creating a mountain into terraces. Ja vaatii paljon työtä, että vuoren rinteeseen rakennetaan tällaiset terassit. So the only choice that the Israelites actually have is to have terrace agriculture. Ja tämä oli ainut tapa, miten Israelissa voi viljellä maata, on tehdä vuoren rinteisiin näitä terasseja. Which is a great feat, which is a great work to do. Ja se vaatii paljon työtä. Now, if you go today, you drive today to Jerusalem and other parts of the mountainous area, you see a lot of those ancient terraces. Ja tänäkin päivänä, kun menettiin Jerusalemin tai muille vuoristoisille alueille, siellä näkyy kaikkialla näitä terasseja edelleen. This is a process of hundreds of years. Tähän työhön menee satoja vuosia. It probably started before the Israelites came. Todennäköisesti nämä oli aloitettu ne rakentaminen jo ennen kuin israelilaiset tulivat maahan. But the archaeologists found that most of the massive terraces started at the time when Joshua came with the Israelites. Mutta arkeologit ovat todenneet, että suurin osa näistä terasseista on peräisin siltä ajalta, kun Joosua tuli maahan israelaisten kanssa. Simply because they already had the tools for that. Heillä oli jo sitten työvälineet tähän työhön. It's called in archaeology the Iron Age. Silloin elettiin rauta-aikaa. Okay. So here we can see some of those terraces of Tässä today. näette kuvia tämän päivän terasseista. And a close-up at one of that, you can see lots of work. Lähikuva ja näette kuinka paljon työtä se vaatii. Yes, and here more and more. Yes. To understand this huge amount of work, there is one passage in the Bible that talks about this work. Raamatussa on yksi kohta, jossa puhutaan tästä työstä, jota vaadittiin. And this is Isaiah 5. Eli Jesaja 5. We will not go into all that. Emme nyt yksityiskohtia myöten sitä nyt käsittele. You can actually turn it into an agricultural manual, how to do something, how to work. Se on ikään kuin maatalouskäsikirja. Siinä kerrotaan, miten työt pitää tehdä. There are 12 different kind of work that you have to do in order to have your produce. Siinä on 12 erilaista vaihetta, jotka tarvitaan ennen kuin se maa tuottaa sen sadon. Of course, the whole passage is talking about the relation between God and its people. Ja koko luku tietysti käsittelee sitten niin kuin Jumalan ja kansan välistä suhdetta. Which God is the farmer and Judah are the vines. Jumala on viljelijä ja Juuda on se viinitarha. And the farmer does not get what he expects. Ja maanviljelijä ei saakaan odottamansa satoa. But it's just beautiful to read this passage and to understand the work that is involved in this type of agriculture. Mutta tämä luku on hieno siinä, että siinä näkee, miten paljon työtä tämän tyyppinen viljely vaatii.
So once the farmer creates those terraces, there is more that he has to cope with. Mutta sen jälkeen sitten kun terassit on tehty, niin maanviljelijä on paljon muita asioita, mitä hänen pitää tehdä. And I spoke about the rain before. Ja mitä pitää ymmärtää maassa. Aikaisemmin puhuin sateista. And you can see again and again a verse that repeats itself. Ja yhä uudestaan Raamatusta löytyy tällainen sana, joka toistuu usein. Give us rain in its season. Eli rukous, anna meille sateet ajallaan. It says the autumn and the spring rain. Syyssade ja kevätsade. Now this is in Finnish. Ja tämä on nyt suomenkielinen käännös. Not in Hebrew. Mutta hebreassa ei sanota näin. Because in Hebrew there is no autumn and there is no spring. Hebreassa ei ole syksyä eikä kevättä. So this is more for you to understand when it is happening. Tähän on vaan kääntäjä laittanut nämä sanat, että me suomalaiset ymmärrettäisiin, milloin nämä asiat tapahtuivat. But a Bible translator that comes from a tropical land doesn't really understand what is autumn and spring. So that's not a good translation for him. Eli trooppisessa maassa asuva ihminen ei ymmärrä, mitä on syksy ja kevät, syyssade ja kevätsade. No. Actually, in Hebrew we have a name for that November rain, and we have a name for the March rain, which is the early and the late rain. Hebrean kielessä on itse asiassa eri sana tälle syksyllä tulevalle sateelle ja sitten myöhäissateelle keväällä. One is called Yoreh, the other is called Malkosh. Syksyllä käytetään sanaa Yoreh ja keväällä sanaa Malkosh. And actually, it's really a small amount of water, of rain. It's not a lot of water. Siinä ei ole kyse mistään valtavista sademäärästä, aika vähäisestä sateesta puhutaan. Why is it so crucial? Why is it so important? Miksi nimenomaan nämä sadeajat ovat niin tärkeitä? Well, if you're a farmer in the land of Israel, you would know why you need this rain. Jos olisit maanviljelijä Israelissa, ymmärtäisit heti, miksi nämä sateet ovat tärkeitä. Because the November rain is when you sow your wheat and your barley, two of the 7 species. Sillä marraskuun sadetta tarvitaan siihen aikaan, kun kylvetään vehnä ja ohra. And they need to sprout. Ja niiden pitää itää. Then in the middle period it's too cold, nothing happens. Ja sitten siinä välillä on liian kylmää eikä mitään tapahdu. And then in March the temperatures rise. Sitten maaliskuussa lämpötila alkaa nousta. And even if it's a small amount of rain, it is important for a rapid growth of the wheat and the barley. Ja vaikka se myöhäissade ei ole mikään valtava sade, se on juuri tärkeää sille, että kun tähkät alkaa valmistua, silloin tarvitaan sitä myöhäistä sadetta. You can almost hear how it's growing. Ja silloin voi melkein korvin kuulla, kuinka tähkät kasvaa. And the ears begin to be filled. Ja tähkät pullistuu, jyvät pullistuvat. So this is why all the time give us rain in its season. Siksi jatkuvasti Raamatussa rukoilta anna meille sateet ajallaan, oikealla ajalla. It has to do with the staple food, which is bread. Ja se liittyy sitten tähän perusruoka-aineeseen eli leipään. So, a farmer has to know about the different season, what in the 7 species, when he is going to harvest each of them. Ja maanviljelijän täytyy tietää, milloin mikäkin näistä kasvilajeista pitää korjata. He has to know the whole cycle of the year. Hänen täytyy tuntea koko vuoden kierto. So, the wheat and the barley will be harvested in April to June. Vehnä ja ohra korjataan huhtikuusta kesäkuuhun. Vines, figs and pomegranates between July and September. Ja viikunat ja granaattiomenat sitten heinäkuusta elokuuhun. The olive actually are harvested starting now. Ja oliiveja korjataan suurin piirtein tähän aikaan vuodesta. October. Lokakuussa. And the date in August, September. Ja taateleita korjataan elo-syyskuussa. A farmer has to know all this cycle very well. Ja maanviljelijän täytyy tarkkaan tietää kaikki nämä eri ajat, milloin minkäkin aika on. Now, you know that for each of those plants you cut it, there is a word for that in Hebrew. Ja jokaisen kasvilajin korjaamisen, sadon korjaamisen on oma sanansa. In European languages, there is only one word for cutting and bringing home. Eurooppalaisissa kielissä on vain yksi sana, jota käytetään sadon korjaamisesta. And the word is harvest. Ja puhutaan vain sadon korjaamisesta.
Not in the Bible. Mutta näin ei ole Raamatussa. For each of those 7 there is a specific word, just cutting, not bringing home. Jokaisesta näistä eri kasvilaisista käytetään oma sanansa siihen, miten se korjataan, mutta silloin ei vielä kerrota siitä, että se sato tuodaan talteen. Why don't you have to bring it home? Miksi sitä satoa ei tarvitse heti tuoda kotiin? Because there is no rain. Koska ei sada. No hurry. Ei ole mitään kiirettä tuoda sitä pois sieltä pellolta. You can wait and work in your fields and then bring it home after several months. Ja sitä satoa voi säilyttää siellä pellon laidalla jossakin ja tuoda sitten aikanaan kotiin, ennen kuin sateet tulevat. The word for bringing home or for bringing it, there is a certain term and it's called ingathering. Ja sitten sille asialle, kun se sato tuodaan kotiin, silloin oma sanansa, sen sadon kotiin tuominen. Please remember this name because we are going to talk about it. Ja muistakaa tämä asia, kun me puhumme siitä vielä myöhemmin. Yes. So, in April, in Passover, Huhtikuussa pääsiäisen aikaan the barley is green ohra on vihreää and full. ja tähkät ovat pulleita täynnä. For a hungry person, he can start eating it. Ja jos on nälkä, niin voi jo tässä vaiheessa näitä jyviä syödä. I don't know whether you eat green grains. Is that something that you eat here? Syödäänkö täällä Suomessa vihreitä jyviä? No. But there are some countries that do it, and one of them is where I live. Ja jossakin maassa niin tehdään ja yksi niistä on se, missä minä asun. When it is at this stage green and full, it has a name. Niin kun tähkä on tällainen vihreä ja täynnä, sillä on oma nimensä. And it's called Aviv. Ja tämä on Aviv. Have you heard the name Tel Aviv? Teille on tuttu nimi Tel Aviv. This is in modern Hebrew it means something else. Ja nykyhebreassa sillä on eri merkitys. But in biblical Hebrew it means the green ear. Mutta Raamatun hebreassa tämä Aviv-sana tarkoittaa tätä vihreää tähkää. And you can see here that the way to keep it is to put it in fire, and this is how you can conserve it over a long time. Ja sitten kerrotaan, että se voidaan säilyttää paahtamalla siihen, niin se säilyy pitkään. Now of course, the first ear you're not going to eat it, but it will be offered to God. Mutta ensimmäisiä tähkiä ei syödä, vaan ne tuodaan uhrina Jumalalle. And it's called the sheaf offering. Ja se on tämä, mikä se nyt onkaan? Sheaf is se on ohran tähkiä, onko se heilutus? It's a first fruit offering. Ensihedelmien uhri. Okay, so if we are reading Deuteronomy 16, we can read something quite interesting. Jos luetaan 5. Mooseksen kirjasta luvusta 16, se oli hyvin mielenkiintoinen seikka. Observe the month of Aviv. Siellä sanotaan, että huomaa ja noudata tätä Aviv-kuukautta. And celebrate the Passover. Siellä sanotaan muista, että Aviv-kuussa. Because in the month of Aviv, vietä happamatonta sinun tulee viettää juhlaa. God brought you out of Egypt. Sillä Aviv-kuussa Herra sinun Jumalasi vei sinut yöllä pois Egyptistä. What is this idea of joining an agricultural feast with the historical event, which is also a festival of going out of Egypt? Miksi Raamatussa tällä tavalla yhdistetään tämä maanviljelykseen liittyvä ilmiö, tämä Aviv-kuu, ja sitten historiallinen tapahtuma, kun lähdettiin Egyptistä? Those are two things, but they are celebrated at the same time. Ne ovat kaksi eri asiaa, mutta niitä juhlitaan samaan aikaan yhdessä. Well, the idea is that the Israelites should understand a very important principle. Ja ajatus tässä on se, että israelaisten tuli ymmärtää hyvin tärkeä periaate. A principle that is repeated again and again. Periaate, joka Raamatussa toistetaan yhä uudestaan ja uudestaan. It is the same God. Eli se, että se sama Jumala, who took you out of Egypt, joka toi teidät pois Egyptistä, who actually took you through the desert, joka johdatti teidät läpi autiomaan, that he brought you to the land, ja hän toi teidät tähän maahan. And he is the one who is now providing you with those grains. Hän on se sama Jumala, joka nyt antaa teille tämän viljan.
Because people would say, no, this is a different God. The God that gives me the grain is the God of my neighbor, the Canaanite. Koska israelilaiset olisi saattanut ajatella, että nyt kanaanilaisten Jumala antoikin minulle nyt tämän viljan täällä. And the Canaanites had a God for this and a God for that. Kanaanilaiset uskovat jumaliin eri asioiden jumali oli viljelyn ja eri asioilla oli omat jumalansa. Why don't I celebrate those green ears like my neighbor? Miksi viettää sitten tätä sadonkorjuujuhlaa samalla tavalla kuin nämä muutkin täällä kanaanilaiset? And here the Bible tells you specifically, no, it's the same God who took you out of Egypt. He is the one who's providing you Raamattu with those tässä green korostaa ears. sitä, että ei vaan sama Jumala, joka toi teidät Egyptistä, on se, joka antaa teille tämän viljan. So, we can continue now with the what happens with the barley and with the wheat. Ja sitten jatketaan vähän, että mitä tapahtuu ohralle ja vehnälle. They become yellow. Tähkät tulevat keltaisiksi. And there is a lot of work in the field. Pellolla on paljon työtä sadonkorjuussa. And there are many stories in the Bible that we cannot go through them, but just notice how many times it talks about the harvest of the grain in the field. Ja Raamatussa on paljon kuvauksia, mitä tapahtui puimatantereilla ja miten paljon sadonkorjuusta puhutaan Raamatussa. Ruth came gleaning in the fields of Boaz, if you remember. Ruut tuli Boaksen pellolle tähkiä keräämään. And after some time, the sheaves are brought to the threshing floor. Ja sitten kun vilja on saatu koottua, niin se tuodaan puimatantereelle. A threshing floor is a very wide and open place, which is mentioned quite a lot in the Bible as a meeting place. Puimatannere on hyvin semmoinen laakea alue, joka usein mainitaan Raamatussa myös tämmöisenä kokoontumispaikkana. And in this threshing floor, there are several works that are done. Ja puimatantereella tehdään erilaisia työvaiheita viljalle. Cutting into very small pieces all those ears and the straw and the chaff. Ja vilja sitten käsitellään, että se leikataan pieniin palasiin ja erotellaan jyvät tähkistä ja oljista. And later on taking a fork and separating the chaff from the grain. Ja myöhemmin otetaan tällainen viska, jolla sitten erotellaan jyvät ja akanat. This is called winnowing. Eli se on viskain, se on tällaista erottelemista. It's usually done in the evening when there are not too many people around. Se yleensä tehdään iltaisin, jolloin ei ole niin paljon ihmisiä ympärillä. So this is the time when Ruth comes to meet Boaz at the threshing floor. Ja juuri silloin Ruut tulee sinne Boaksen puimatantereelle. And after that, in order to get rid of fine stones, there is a sieve where you move very finely the grains from stones. Ja sen jälkeen vielä sitä vilja siivilöidään niin, että saadaan kaikki pikkukivet pois siitä viljasta. And at the end you have clean heap of grain. Ja lopputuloksena saadaan kasa puhdasta viljaa. In the Song of Songs, for example, it says about a woman. Laulujen laulussa esimerkiksi kerrotaan naisesta. Your stomach is like a heap of grain. Sinun vatsasi on kuin viljakasa. Surrounded by roses. Ja ruusujen ympäröimä. There is a lot of imagery. I will not go into that. Raamatussa on paljon näitä kielikuvia, en nyt siihen mene. At the end, you can see a man measuring. Ja sitten lopuksi nähdään tässä kuvassa, miten mies mittaa sitä viljasatoansa. And he's going to give tithe now. Ja nyt hän sitten mittaa siitä, kuinka paljon kymmenyksiä hän maksaa. It's not of dill and not of mint. Ei tillistä ja kuminasta. And not of cumin. Eikä. But you see, the poor man there, he's measuring how much he has to give as a tithe. Ja tuossa tuo mies parka mittaa, kuinka paljon hän joutuu maksamaan kymmenyksiä. And paying the tithe was also done at the threshing floor. Ja siellä puimatantereella ne kymmenykset maksettiin. But actually the first wheat is already ready 50 days after Passover. Mutta sitten se ensimmäinen vehnä on valmistuu 50 päivää pääsiäisen jälkeen. So it's already possible to make bread after 50 days. Ja 50 päivän jälkeen on mahdollista leipoa uutisleipä. And this is the Feast of Pentecost. Ja tuohon aikaan vietetään helluntaita. Shavuot. Yes. And it says in the Bible, you will bring 2 loaves of bread baked with yeast. Ja Raamatussa sanotaan 3. Mooseksen kirjasta, sinun tulee tuoda 2 leipää, jotka on leivottu hiivalla. So those 50 days where you have the first bread are very special. Eli nuo 50 päivää siitä pääsiäistä siihen, kunnes saadaan se ensimmäinen uutisleipä, ovat hyvin erityistä aikaa.
And I want now to talk a little bit about them from the agricultural point of Ja view. nyt puhun vähän tästä ajasta maanviljelyksen kannalta. It's the time when the rain stops. Ja or se on can- aika, can stop. jolloin sade saattaa loppua tai saattaa loppua, se sadeaika. And it's a period where we have a kind of very big changes in the climate. Ja siinä aikana sää on aika epävakaista, voi olla suuria muutoksia. It can be very hot and it can be also cold and rainy. Voi olla hyvin kuumaa tai sitten voi olla kylmää ja sateista. Let's look what can happen to the 7 species during this period. Ja katsotaan, mitä näille 7 kasvilajille saattaa tapahtua tuona aikana. So remember the green Muistatte vihreät green ears? tähkät. Some of them still need rain to be full. Jotkut tarvitsevat edelleen vettä, jotta tähkät vois kasvaa. If there is now a strong dry wind from the desert, they will have nothing in them. Mutta jos puhaltaakin sitten kuuma tuuli erämaasta, niin tähkät ovat tyhjiä. Now we have the olive flowers. Ja sitten oliivipuu kukkii tähän aikaan. If now it rains, it's very bad. Ja jos nyt tähän aikaan sataa, niin se on turmiollista There will oliveille. be no wind pollination, Tuuli ei pölytä silloin oliveja, and there will be no olives eventually. eikä saada olivia. The same is true about the grape flower. Sama koskee viinirypäleen kukkia. This is the grape flower which has a special name in Hebrew. Tämä on rypäleen kukka, jolla on hebreassa aivan erityinen nimi. It's called smadar. Sen nimi on smadar. Again, a big rain does not help here. Ja jos tähän aikaan sataa runsaasti, niin se on tuhoisaa näille kukille. And the same is true about the pomegranate, beautiful flowers. Sama koskee granaattiomena, sillä on kauniit kukat. They can fall if there is a big Kukat wind. voivat varista maahan, jos tuulee liikaa. The pollination of the date trees, it's a male and a female. Ja taatelit, kun on maskuliini ja feminiinipuu, niin ei tapahdu pölytystä, jos on vääränlainen sää. The 50 days are very vulnerable. Eli nämä 50 päivää pääsiäistä helluntaina ovat hyvin tällaista herkkää aikaa. And when this is over, the farmer can breathe again. Ja kun tämä aika on ohi, niin maanviljelijä voi huokaista helpotuksesta. Let's continue now with the harvest, and we are coming now to the vines. Ja nyt tullaan sitten We're more or less in July, August now. Nyt on heinä-elokuu. You can see now a tower, Tuossa yhdessä kuvassa näkyy torni, vartiotorni, and above it there is a booth, ja sen laella on maja. and the farmer doesn't go home, as I said, during the summertime. He lives in this temporary shelter. Ja maanviljelijä ei mene kotiinsa kesän mittaan, vaan asuu tuossa tilapäisessä majassa. And works in the vineyard, for example. Ja tekee työtä siellä viinitarhassaan esimerkiksi. And when the grapes are ready, Ja kun viinirypäleet ovat kypsiä, he will turn it into wine. Actually, it's a natural process. The fermentation is a natural process. mehu puristetaan ja sitten se muuttuu viiniksi luonnollisen prosessin kautta. But I would like now that you will join me in the process of producing it. Nyt mä haluaisin kutsua teidät mukaan tähän viinin tuottamisen prosessiin. So please get up Joten now. noustapa ylös. And we are going to be stepping on imaginary grapes. Kuvitelkaa, että te olette siellä viinin puristamossa ja poljemme niitä rypäleitä. And we have to do it with some rhythm. Ja siinä tarvitaan tietynlaista rytmiä. And the Bible provides us with a magic word. Ja Raamattu antaa meille tämän sanan, mitä siinä käytettiin. So let's say it together. Joten sanotaan se yhdessä. And the word is hey dad. Ja se sana on hey dad. So let's say it now 10 times without stopping. Ja 10 kertaa ilman taukoja. Nyt sanomme sen. Let's go. Noniin. 1, 2, 3. Hey dad, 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 hey dad. So, I hope you all woke up now. Toivottavasti kaikki heräsitte. And this is actually again not translated the way it is. You can see what hey dad did to you, right? It gives you rhythm. Mutta Raamatusta tätä ei ole ihan käännetty niin kuin se on. Ja huomasit, että tästä sanasta tuli tällainen rytmi. And most of the translators just say a vintage shout. Useimmissa käännöksissä sanotaan vaan, että tällaisella huudolla. So a Bible translator has to find
a good way to explain this word that gives you the rhythm while you are stepping on the grapes. Se on Jesaja 16:13. So we have now the produce of the grapes. 16:10, anteeksi. Siinä And we're puhutaan coming tästä. now to the figs. Ja sitten seuraavaksi on viikuna. Lots of images and lots of parables that you know about figs. I don't even have to say, Viikunasta I'm on sure myös you know them. paljon vertauksia ja kertomuksia They're very Raamatussa. important because they contain sugar and a lot of other elements, and you can dry them. And you Viikunat can use them over a long period of ovat time. hyvin tärkeitä, koska niissä on paljon ravintoa ja ne voidaan kuivattaa ja ne säilyy pitkään. And so we have also the pomegranates. Ja granaattiomena. I see that you have quite a lot of pomegranates here in Finland. Suomessa aika paljon näkyy granaattiomenoita. Yes. Actually, with cranberries, I saw it together, no? That's an interesting combination. Niin, karvaloiden kanssa mielenkiintoinen yhdistelmä. From both worlds, huh? Yes, that's what Yhdistyy we can kaksi do eri today. kasvimaailmaa. Yeah. And of course, the pomegranate is so beautiful that talking about a beautiful girl in the Song of Songs, she has cheeks like pomegranates. Granaattiomena on hyvin kaunis ja esimerkiksi laulujen laulussa sanotaan, että kun kuvataan naisen kauneutta, hänellä on posket kuin granaattiomenat. And we are coming now to the dates. Ja sitten taatelit And later on to the olives. ja oliivit. And you can see how the olives are picked up. Ja oliivit poimitaan. It's quite an easy job to take it and to pick it up. Olivien poiminta on helppoa. And later on the olives are brought to the olive press. Ja sitten oliivit tuodaan sinne öljyn puristamoon. Where they are crushed with a stone. Ja ne murskataan. To a puree, a kind of mash. Niistä tehdään sellainen muusi. And then pressed, you can see the oil. Se puristetaan, sieltä saadaan se öljy ulos. So you can see that this vision of Moses meant a lot of work. Eli näette tästä kaikesta, että se näky, joka Mooseksella oli luvatusta maasta, vaati paljon työtä. Do you remember also that in Deuteronomy 8 it says that there are springs coming out of the mountains and the valleys? Ja muistatte, että siellä Mooseksen kirjassa sanottiin myös, että siellä luvatussa maassa on lähteitä ja vuorista kumpuaa vettä. Now you've been to the land of Israel. Did you see lots of streams coming out of the mountains Kun te in olette ollut Israel? Israelissa, oletteko te nähneet siellä paljon lähteitä, jotka virtaa sieltä vuorista? Well, you haven't seen it and there is a reason for that. Ette ole nähneet ja siihen on syy. There are many streams. Siellä on paljon virtoja. But they are man-made. Mutta ne ovat ihmisten tekemiä. And only now, I would say a year ago, Ja vasta nyt noin vuosi sitten the archaeologists found close to 300 artificial springs. arkeologit ovat löytäneet melkein 300 tällaista keinotekoista lähdettä. Not only you have to create terrace agriculture. Eli heidän piti siis rakentaa näitä terasseja, että voivat viljellä, mutta sen lisäksi, But if you want to have a bit of irrigation, not just rain, you have to create your own springs. jos sateen lisäksi haluttiin vettä kasteluun, piti luoda omat lähteet. There is a knowledge, a farmer had good knowledge of geology. Ja maanviljelijä tarvitsi myös hyvää geologian tuntemusta. And he saw where the water came out from the rock. Ja maanviljelijä saattoi nähdä, jos jostakin kivestä tihkui vettä. And he started digging. Ja siitä kohtaa hän alkoi sitten kaivaa sitä vuorta. Here you can see a cave that takes the water out from the level where the water comes. Tässä kuvassa näkyy tällainen kanava tai luola, jota pitkin saadaan johdettua se vesi, joka siellä vuoren sisällä on. And this is now a tunnel that brings the water out from that cave. Ja sitten kanaaleja pitkin tuodaan se vesi sitten sieltä luolasta ulos. And from there it is brought to a pool. Ja sieltä sitten painovoiman avulla lampiin kootaan. And from there with gravitation. Ja sitten se tuodaan alas puutarhoihin. Down to the terrace. Alas sinne terasseihin. So that you can even grow vegetables. Niin, että voidaan kasvattaa jopa vihannestarhaa pitää. I took this photo now about 2 weeks ago. Noin pari viikkoa sitten otin tämän kuvan. So can you imagine such a dry period and you can see here something green growing. Voitte kuvitella, että tällainen kuiva aika, kun nyt tällä hetkellä on, niin silti on näin vihreitä kasveja. With the water that comes out of that spring above. Ja näitä kastellaan vedellä, joka sieltä yläpuolelta vuoresta on saatu.
So even the fountains and the springs have to be worked at. You have to get them out. Eli jopa nämä vuorten lähteet pitää suurella vaivalla saada esiin. So you can see that a farmer works a lot, and when he works, he can attain good products. Ja näette, että maanviljelijän on tehtävä paljon ahkerasti työtä, kun hän tekee työtä, hän saa satoa. But there is a bit of a problem. Mutta tähän liittyy ongelma. Does a man that produces so much believe in God? Uskooko ihminen, joka saa näin paljon aikaa ja näin paljon tuottaa, uskooko hän näin Jumalaan? Or maybe, as I read in Deuteronomy 8, you may say to yourself, Tai ehkä käy niin kuin 5. Mooseksen kirjassa luvussa 8 sanotaan, että ihminen saattaa sanoa itselleen, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. omalla voimallani minä olen saanut kaiken tämän vaurauden. And then God says, Ja silloin Jumala sanoo, but remember, it is the Lord your God. It is He who gives you the ability to produce wealth. muista, että se on Herra sinun Jumalasi, joka antaa sinulle kyvyn tuottaa tätä vaurautta. The thing is, do we always remember this? Ja meidän tulee aina muistaa tämä. Or is it sometimes forgotten? Vai unohdammeko sen joskus? So there are various ways to have a remembrance of who gives you this wealth. Eli on monta eri tapaa muistuttaa ihmisiä, mistä tämä vauraus tulee, kuka sen antaa. And one of the ways of remembering it is exactly the feast that we are celebrating now. Ja yksi tapa muistaa sitä on juuri tämä juhla, jota tällä hetkellä vietetään. It is called the Feast of the Ingathering. Se on sadon kotiin tuomisen juhla. You already know what ingathering Te means. tiedätte jo, mitä se tarkoittaa. And of course, the ingathering is a very happy time. Eli tämä sadon kotiin tuominen on hyvin onnellista aikaa. And it says all the time about this feast that there is a lot of joy in it. Ja lehtimän juhlasta puhutaan jatkuvasti, että siihen liittyy paljon iloa. But there is also another name to this feast. Mutta tätä juhlaa kutsutaan myös toisella nimellä. And the name is the Feast of Sukkot. Eli se on And Sukkot-juhla. what is Sukkah? Ja mikä on Sukka? It's a temporary shelter. Se on väliaikainen asumus, semmoinen suoja. So, the Feast of the Ingathering and the Feast of Sukkot is the same feast. Eli tämä sadon kotiin tuomisen juhla ja lehtimän juhla on sama juhla. Okay. And here we can see happy people in Jerusalem 2,000 years ago being the produce and gathering and bringing it to Jerusalem. Tässä 2000 vuotta sitten iloiset israelilaiset tuovat satoaan sinne Jerusalemiin. So what is the idea of having a booth and temporary house at the time of the ingathering? Ja miksi tämän sadonkorjuujuhlan aikana pitää sitten rakentaa tällaisia väliaikaisia majoja? So, you will celebrate the festival 7 days. Vietä tätä juhlaa 7 päivää. And you will live in temporary shelters for 7 days. Ja asun näissä väliaikaisissa majoissa 7 päivää. Now just think about it. Those people just left their temporary houses in the vineyard, remember? They just left it. Muistatte, että maanviljelijät olivat juuri sieltä tulleet pelloiltaan väliaikaisista majoistaan. And they're coming home and they're told to build a temporary shelter. He tulevat kotiin ja taas pitää rakentaa joku maja. What's the logic of it? Mitäs logiikkaa siinä on? There is a logic. Mutta And the siinä on logic järkeä. is you will live in it to know that so your descendants will know that the Israelites live in temporary shelters when I brought them out of Egypt. Ja tehkää tämä siksi, että Israelin lapset tulevat tietämään, että he asuivat väliaikaisissa majoissa, kun minä toin heidät Egyptistä. Again, you remember who made this wealth for you. Ja muista, kuka tämän kaiken vaurauden sinulle on antanut. You don't forget the past. Älä unohda menneisyyttä. You were slaves. Te olitte orjia. You were in the desert. Olitte autiomaassa. You lived in temporary houses. Asuitte väliaikaisissa majoissa. And now you live here. And it is the same God who did all that who is now providing you with this wealth. Mutta nyt te asutte tässä maassa, mutta sama Jumala, joka toi teidät, on antanut teille tämän vaurauden. This is one way of how to remember actually who you are and where you are in this universe. Tämä on yksi tapa muistaa, kuka sinä olet tässä universumissa.
So we can see here a temporary shelter in the desert. Tässä on väliaikainen asumus autiomaassa. And you can see here a little of what's going now on in Israel. Ja tässä pieni kuva siitä, mitä Israelissa voi tällä hetkellä nähdä. And you can see here booth. Tässä näkyy tämmöisiä And majoja. building booth. And Jewish people all over the world are now living in booth. Ja juutalaiset kaikkialla maailmassa tällä hetkellä rakentavat tällaisia majoja ja asuvat niissä. They are eating in the booth. Siellä käydään syömässä, aterioimassa. Sleeping in the booth. Jotkut nukkuvat niissä. Can you think of a Jew in Helsinki now sleeping and living in a booth? Voitteko kuvitella nyt juutalaista Helsingissä, joka on nyt tämmöisessä majassa siellä nukkuu? The one on the bottom here on the right hand side is from Germany. Tuo alakuva. An old one, so they won't be freezing. Tuo maja on Saksasta, se on noin tukeva sen takia, ettei siellä olisi niin kylmä. But the idea is to remember. Mutta koko jutun idea on se, että muistetaan. And with this I would like to end and to say to everybody, Chag Sameach. Ja tähän haluaisin päättää ja toivottaa teille kaikille Chag Sameach. Which means a happy festival. Ja se tarkoittaa iloista juhlaa. Thank you. Kiitos. Kiitos. Okay.